Moikka! Tällä videolla näytän, kuinka saat tehtyä tiukat letit. Esimerkkinä tällä videolla käytän kahta hollantilaista lettiä. Aloita tekemällä keskijakaus, joka kulkee otsalta pään takaosaan niskaan asti. Seuraavaksi alan työstämään toista puolta. Ja ensin suihkutan vähän vettä hiuksiin. Sen jälkeen ota pieni osio hiuksia edestä ja tämä osio kolmeen osaan. Sen jälkeen ala letittämään tuomalla osioita vuorotellen sivuilta alakautta keskelle. Eli oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia oikealta puolelta. Sitten vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia vasemmalta puolelta. Jotta saisit letissä tiukan, on hyvä huomioida muutamia asioita. Tässä joitakin, joiden oivaltamisesta itse olen hyötynyt. Ensimmäinen vinkki on se, että suorista hiusosio aina ennen osion liikuttamista. Eli seuraavaksi kun liikutan oikeaa osiota, on hyvä kiristää se ennen kuin liikutat sitä, jolloin letti pysyy varmasti tiukkana. Toinen vinkki on, että kun lisäät hiuksia, lisää hiusosiot suoraan letin sisään. Eli kuten tässä tapauksessa lisään hiuksia oikealta puolelta, niin osio, johon lisään, on jo keskellä. Ja heti seuraava vaihe on, että liikutan toisen puolen osion alle, jolloin tämä osio, johon juuri lisättiin hiuksia, onkin jo letin toisella laidalla, jolloin lisätyt hiukset kiristyvät sisälle tiukemmin. Kolmas vinkki on, tarkkaile mistä ja kuinka paljon lisäät hiuksia. Eli kun pyrit tekemään hollantilaisen letin, joka kulkee jakauksen keskellä, sinun tulisi kuvitella jakauksen keskelle linja, jota pitkin letti kulkee. Kuviteltu linja näyttäisi siis tältä. Kun taas emme halua letin kulkevan näin, emmekä myöskään näin, jolloin lettiin tulisi lisätä hiuksia yhtä paljon molemmilta puolilta lettiä siten, että kuviteltu linja jakaa lisäysosiot kahtia niin, että vasemmalta lisätessäsi ota hiuksia vain linjan vasemmalta puolelta. Ja taas kun lisäät hiuksia oikealta puolelta, ota hiuksia letin sisään vain letin oikealta puolelta. Ja taas vasemmalla puolella lisää hiuksia vain vasemmalta puolelta. Linjaa ja oikealla puolella puolestaan vain linjan oikealta puolelta. Lisättävien hiuksien määrän suhteen puolestaan hyvä vinkki on se, että älä lisää yhteen osioon enempää hiuksia kuin mitä sinulla kädessäsi jo ennästään on. Eli osion koko voi korkeintaan tuplaantua. Näin letti kasvaa hiljalleen, jolloin muoto pysyy tiukkana. Jos taas lettiin lisää liian nopeasti, liian paljon hiuksia, letistä tulee löysä joka tapauksessa riippumatta siitä, miten tiukasti pidät osioita kädessäsi, koska letin paksuus ei kerta kaikkiaan riitä etenemään päämyöntäisesti niin nopeasti, että se vielä pysyisi kaikesta huolimatta tiukkana. Seuraavaksi samanlainen letti tehdään myös toiselle puolelle. Aloitan taas kostuttamalla hiuksia. Sen jälkeen otan edestä pienen osion, jonka jaan vielä kolmeen osaan. Pidä huoli, että osiot ovat yhtä suuria aloittaessasi.
Sitten alan tuomaan osioita sivulta alakautta keskelle vuorotellen molemmilta puolilta ja lisään hiuksia myös molemmilta puolilta lettiä. Kerrotaan myös vinkit vielä nopeasti. 1. Suorista hiusosio aina ennen sen liikuttamista. 2. Lisää hius aina suoraan letin sisälle. Tällöin vältät suoraan yhden mahdollisen ongelmatilanteen. Pidä myös mielessä, mistä lisäät hiuksia, eli millaiseen muotoon haluat letin päätyvän. Se riippuu täysin siitä, mistä kohtaa otat hiuksia, tai pikemminkin, missä kohtaa lopetat hiusten ottamisen letin sisään. 4. Vinkki. Älä lisää enempää kuin mitä sinulla jo on, eli et voi lisätä yhteen osioon yhdellä kertaa enempää kuin mitä siinä kyseisessä osiossa on ennen lisäystä. Jos lisäät liikaa hiuksia yhdellä kertaa yhteen osioon, letistä tulee löysä, vaikka kaikki muut vaiheet menisivätkin ihan nappiin. Ja tältä valmiit letit näyttävät. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti pidit ja löysit tästä ehkä jotain uusia vinkkejä omiin lettijuttuihisi. Uusia suomenkielisiä videoita kysellään multa aina välillä ja yritän tehdä niitä jatkossakin aina kun aikataulu sen vain sallii.